kiva, että tulit katsoa mun uutta videota. Tänään mä kuvaan ihan superjännän videon, millaista mä oon ikinä tehnyt. Mä näin, että joku jenkkitubettaja oli tehnyt tän. Mä en nyt muista, kuka se oli. Mutta joku oli kumminkin tehnyt tän. Eli mulla on erilaisia ruoka-aiheisia skusheja täällä. Ja tosiaan mä saan valita näistä 6 sokkona. Mulla on täällä silmälaput. Ja ne 6, mitkä mä valkkaan, niin ne on mun tämän päivän ruuat. Eli mä menen kauppaan ja ostan ne ruuat. Ja ne on ainoat ruuat, mitä mä saan tämän päivän aikana syödä. Ja sitten niin kun sen skushin mukaan, eli jos siinä on jotain tiettyjä, niin kun vaikka pizzassa on tiettyjä täytteitä, niin ne on ne täytteet, jotka tulee siihen mun pizzaan. Mutta mä aloitan nyt tosiaan sokkona valitsemaan näitä ja sit lähdetään yhdessä ruokakauppaan. Laita peukku pystyyn, jos tykkäsit tästä videosta, ja kommentoi alle, onko sulla ollut skusheja tai onko sulla, ja jos on, niin mitä. Aloitetaan sillä, että mä laitan nää mun unicorn silmälaput silmille, että mä en näe mitään. Ja sitten mä vähän vielä sekoittelen näitä. Mä en tällä hetkellä oikeastaan tunne, kun vaan tällaisen ison niin kuin superpehmeän röykki on mun kädessä kaikkia näitä. Ja nää tuoksuu niin kuin tosi voimakkaasti kaikille eri tuoksuille. Mutta aloitetaan. Otetaan tästä nyt ensimmäinen, joka on tämä. Eli avokado. Siis mä vihaan avokadoa. Jotenkin siis, mä en tiedä mikä siinä on, jotenkin se koostumus on sellainen, että mä en vaan tykkää siitä. Kommentoi muuten alas, jos säkään et tykkää avokadosta. Seuraavana ruokana meillä tulee tällainen. Eli tää on tällainen nalleleipä, jossa on jotain vihreätä välissä. Ja mun pitää sitten tehdä tällainen leipä, joka on siis nallemuotoinen. Tän muotoinen, ja sitten siellä on sisällä jotain vihreätä. Sitten seuraavana meillä on tällainen, eli mansikka. Siinä oli 3, sitten vielä seuraavat 3. Okei, eli juomaksi maitoa. Mä en juo melkein ikin maitoa silleen, että mä ostaisin kaupasta maitoa. Mä en edes muista, milloin mä olisin viimeksi juonut maitoa, mutta tänään juodaan. Sitten tokavikana meillä on tällainen Coffee Fresh joku tällainen niin kuin kahvijuoma. Eli meidän pitää itse tehdä tällainen Starbucks-tyylinen kahvijuoma. 1, 2, 3, 4, 5. Ja sitten vikana... Katsotaan. 2 hours later. Meillä on pizza, johon tulee tomaatti, mozzarellaa ja jotain. Mä en tiedä, mitä muut noi on. Mutta nämä kaikki jää siis käyttämättä. Täällä olisi ollut vielä patonkia, omenaa, ranskalaisia, poppiksi, kakkuu, croissantteja ja vesimelonia. Mutta tässä on siis tämän päivän ruuat. Mä otan nää mukaan ja lähdetään yhdessä tuohon mun lähikauppaan. Mä nyt jaksanut raahata niitä kokoskuseja tänne kauppaan, joten mä otin kuvan. Eli siis avokado, leipää, maitoa, kahvijutut, mansikat ja pizza. Tän pitäisi olla aika easy. Mä aloitan tosta avokadosta. Mä en oo siis ikinä ostanut avokadoa, mutta mä olettaisin, että ne on täällä hedelmävihannesosastolla jossain. Nyt alkaa olla kaikki täällä kopassa, paitsi vielä tää pizza. Ja mä ajattelin, että tällainen Pirkan mozzarella kiviuunipizza näyttäisi ehkä eniten tältä. Tässä on noita samoja värejä ja tomaattia ja juustoa ja jotain noita vihreitä juttuja. No niin, tässä olisi nyt aika lailla nämä mun ruokaostokset. Mä en ikinä syö näin vaaleet leipää. Mä syön näitä aina ruisleipää tai jotain vähän niin kuin näistä terveellisempää. Mutta nyt on tätä, sitten on kermavaahtoa siihen mun kahvijuomaan ja kahvia, koska mulla ei ole oikeet kahvinkeitintä. Sitten on tää mozzarella tomaattipizza, kinuski kastiketta, maitoa, avokadoi, mansikoita ja salattia, joka oli se vihreä juttu tän leivän välissä. Näillä pitäisi nyt sitten tää päivä elää. No niin, aloitetaan päivä tällaisella... Mikä tää on? Herkkukahvijuoma. Tää näyttää siltä just, että tässä on kinuskikastiketta päällä, kermavaahtoa ja sit mulla onkin jo toi kahvi tuolla kupissa. Joten aloitetaan siltä. Näyttääks yhtään samalta? Kummassakin on pinkit pillit ja sit noin kermavaahdot ja kinuskit. Laittakaa peukku pystyyn, jos näyttää.
Maistuu ihan kuin Starbucksissa. Siis mä teen aina silleen, että kun mä syön sitä Starbucksin, kun mä juon sitä Starbucksin kahvijuomaa, niin mä syön just tällä eka pillin nää kermavahdot ja kinuskit tästä ja sit vasta sen kahvin. Kommentoikaa, jos joku muukin tekee niin. No niin, mä oon saanut tänne seuraa. Ja mä teen meille nyt seuraavaksi tällaisia nallevoileipiä. Mä en olisi itse keksinyt edes mutta kun mullahan on toisena ruoka-aineena tälle päivälle tää avokado, niin ja täällä leivässä on vihreätä sisällä, niin mä laitan avokadoa ton leivän sisään. Ja mä en oo siis oikeesti ikinä maistanut avokadoa silleen niinku pelkästään. Häh? Joo, en ikinä. Siis mä oon maistanut sitä silleen jossain niinku salaatin mukana silleen, että siinä on ollut siinä kastikkeessa tai jossain niinku pastassa. Mut mä en oo ikinä laittanut silleen suoraan avokadon palasta suuhun, joten nyt tästä. No niin, eli ensimmäinen tehtävä on saada näistä leivistä jotenkin niin kuin nallen muotoinen. Toivottavasti tästä ei tule mitään myrkkyä. Mutta mä käytän tätä tässä mallina. Meidän epämuodostuneet nalleleivät, jotka ovat jokainen oma ja uniikki yksilö, niin ovat nyt valmiita. Ja me laitetaan sinne nyt avokado täyte sisään ja sitten tulee totuuden hetki, kun mä maistan sitä. Siis mä en ehkä kestää. Voiks olla söpömpiä leipiä oikeesti? Nää näyttää ihan noilta skuseelta. Ei tää avokado maistu tässä oikein miltään. Se on aika mieto maku. Ei tää maistu oikein miltään. Miksi vaikisit tykkää tästä? Normaalisti se on vähän maukkaampaa, mutta on aika nyt raaka. Seuraavaksi meillä on maito ja mansikat. Ja mä ajattelin, että tää näyttää ehkä vähän tällaiselta niin kuin lasipurkilta, sellaiselta vanhanaikaiselta. Niin mä laitan sen tähän. Käännän näin päin, että toi flamingo ei näy. Ja sit mä yritän kehitellä jostain tollasen sinisen jutun tohon ympärillä. Mä en tiedä, näyttääkö tää yhtään samalta. Siis tämähän oli oikeesti tosi hankala keksiä mitään tällaista niin kun kantta. Tossa menee vielä joku tollanen niin kun juttu, että tämähän olisi voinut periaatteessa laittaa niin kun narunkin ympärille, mutta tää saa nyt luvan kelvata. Tää nyt on kaikista iisein näistä, eli ihan perus mansikka. Kaikki varmaan tietää, miltä mansikka maistuu. Ja no, tässä nyt ei oikein voinut mennä vikaan, mutta nyt syödään siis mansikkaa. No niin, tästä nyt näkyy tää squishy pizza ja tää lopullinen pizza, minkä mä tein. Minä tein Pirkan pakastepizza. Mut siis mun mielestä nää täytteet näyttää aika samalta. Ja sit pitää enää vaan leikkaa tän muotoinen slice. Kumpi näyttää herkullisemmalta? Mun mielestä toi mun. Mä en tiedä, onko toi ihan sama pizza, mitä tossa on niin kun tässä kuvassa ollut. Mutta kyllä tää näyttää hyvältä. Jes, superkiva, että katsoit videon tänne asti. Kommentoikaa alle, mikä on teidän lempiruoka ja laittakaa iso peukku pystyyn, jos tykkäsitte videosta. Ja tosiaan, jos ette ole vielä kuullut Girl Gangista, niin se on mun uusi vaatemerkki, joka on ainoastaan teille, eli mun seuraajille suunniteltu. Ja tosiaan mä laitan myös kaikki noin sen nettisivut tonne alle ja infot, mistä te pääsette tutkimaan. Mä oon suunnitellut teille paitoja, lippiksi, puhelimen kuori ja reppuja tässä ekassa erässä. Ja ennen joulua on tulossa sitten taas uusi mallisto, jos te tykkäätte näistä aiemmista. Mutta joo, tosiaan, siinä oli tää video tällä kertaa. Mä jään tänne puristelemaan näitä ihania stressileluja. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!